heti 8. Helppo vasen plus 8. Lyhyt oikea eri plus 6. Varo K vasen heti oikee 2. K oikee plus ja pitkä K vasen plus 2. Oikee nopea plus kapenee kirraa pahasti 4. Vasen 3. Pitkä vasen nopea miinus. Heti piru pitkä oikee nopea plus. Heti K vasen miinus oikee huomio vesi yli tien ja pitkä vasen täys vettä. Jatkuu vasen eri plus vähän. Vasen 4. Vasen 2. Tiukka servo oikee risteys. 5. Pitkä K vasen plus 7. Pitkä K oikee plus 8. Vasen eri suppu. Heti lyhyt oikee eri pikku suppu 3. Lyhyt oikee eri 6. Lyhyt vasen eri. Heti lyhyt K vasen plus jatkuu pirun pitkä K oikee. Ja K vasen miinus suppu. Ja oikee 2. Pitkä vasen nopea plus. Ja helppo vasen 3. Jatkuu pitkä nyppy oikealle 15. Vasen nopea plus 3. Hae vasen. Oikein täys 4. Vasen yli 3. Pitkä K oikein plus. Heti pitkä K vasen kirraa vähän. 2. Pitkä K oikein. Heti K vasen kapea aukeaa. 6. Minä oikeella vasen. Heti oikea eri plus 110. Oikein 2. Huomio vasen eri helppo kapea aukeaa. 100. Vasen täys 120. Huomio pitkä oikee nopea aukee heti vähän. 2. Pitkä vasen nopea plus K oikee aukee heti spoori alussa. 5. Lyhyt vasen eri kivi sisällä 4. Pitkä vasen nopea plus helppo 3. Pirun pitkä oikee nopea plus helppo heti vasen. Ja oikee kirraa nopea plus. Pitkä K vasen plus 5. K oikee miinus, heti pitkä vasen nopea plus kirraa vähän. 2. Pitkä K oikee tiukka. 6. Pirun pitkä oikee nopea varo sisä. 8. Pitkä vasen nopea tiukka aukee. Ja pirun pitkä K oikee miinus tiukka. Huomio 2. Hae pirun pitkä oikein nopea. 5. Roskaa jarrutuksessa K vasen miinus kapeen. Heti lyhyt oikein eri 4. Hae pitkä K vasen plus kapeen. 2. Huomio pitkä oikein nopea miinus. Ja pirun pitkä vasen nopea miinus. 7. Pirun pitkä oikein nopea miinus. 5. Pirun pitkä vasen nopea miinus kapeen. 2. Pirun pitkä oikein nopea miinus kirraa vähän. Ja pitkä vasen nopea miinus kapeen aukee. 3. Pirun pitkä oikein nopea aukee vähän ja pitkä servu vasen. Ja vasen 15. Vasen nopea tiukka. Pitkä K oikein. 2. Servu oikein kirraa.